Se saa kirjoittaa miten se haluaa. Mä kirjoitan sen noin. Mä meinasin aluksi, että mä oon isolla, mut sit kaikki on isolla. Ja sit mä meinasin, että mä oon ihan normaalisti. Mutta mä oon niin normaali. Sit mä teen noin. No bigger story there. No lyhyesti, koska tämän vois kertoa tosi pitkästi. Mä perustin bändin mun kahden parhaan kaverin kanssa, kun me oltiin jotain 14. Sitten me soitettiin jotain 10 vuotta. Home Junior oli nimi. Semmosta punkkia, pop-punkkia. Sit kaikki meni opiskelemaan ja eteni elämässään. Ja mä rupesin miettiä, että hei, että tästä varmaan sit pitää saada joku elanto tästä musasta. Että se ei nyt ehkä ihan onnistu tällä poppolla, tällai. Sitten ruvettiin tekemään suomeksi. Sitten tosi nopeasti me perustettiin Kauniit ja uhkarohkeat, kun meillä on kaksi frendiä Helsingissä. Mä muutin samoihin aikoihin tänne opiskelemaan sit musiikin tuottajateknologiksi. Sitten me tehtiin poppia. Otettiin semmoinen oikein niinku työasenne siihen, että hitto, että hoidetaan meille niinku levydiili ja kaikki mahdolliset härpäkkeet. Ja sitten me jotain niinku vajaa vuosi tai joku vuosi paiskittiin ihan sellainen niinku täpöllä tehtiin vaan biisejä, tehtiin demo. Sitten me saatiin levydiili. Sitten aika nopeasti me ruvettiin huomaa, että me ollaan parempia kavereita kuin työkavereita. Ja siihen alkoi tulla vähän semmosia niinku vaan semmosia sanoin kuvaamattomia, mittaamattomia ongelmia tekemiseen ja kaikkea. Hauskaa meillä oli. Mutta sitten meillä oli myös se vastapaino ja super rankkaa välillä. Sitten me mentiin ihan kipsiin, kun meidän tokasinkku ei lähtenyt ja sitten se oli lopun alku. Sitten niinku, sit me vaan yhdessä huomattiin, että tämä vaan niinku toimi. Et toivottavasti tämä ei ole nyt se meidän ainut chanssi johonkin tämmöiseen tällä alalla. Ja sitten sit me oltiin joku reilu vuosi niinku hajonneena. Tai siis niinku, että sitten vaan tehtiin jotain muut musaa, me ollaan kirjoiteltu paljon yhdessä niin kuin muille ja kaikkea tuommoista. Sitten me valtiin mökillä kirjoittelemaan ja sillä lailla. Ja sitten me mietittiin, että hei, että meillä on, niin kuin, meillä on ihan sairaasti niin kuin biisejä julkaisematta, että nämähän oli ihan hyviä. Sitten mä ajattelin, että no, vähän läppää, että julkaistaan bändin perumislevy, kun tosiaan se sinkku itsensä hyväksymislaulu oli se lopun alku. Eka sinkku meni kultaa ja se striimasi semmoisen niin kuin 20 kertaa, niin sitten näin. Mutta sitten me tehotettiin lafkalle, että entäs me julkaistaisiin nämä loput. Ja en vieläkään tiedä miksi, mutta luojan kiitos, että joo. Mutta ne oli sellainen, joo. Ja sitten me julkaistiin se ja sitten se oli kuumottavaa, kun se olikin aika hyvä. Sitten mä jatkoin omaa tekemistä. No sitten kun Kaunarit oli kuopattu, niin hetken mä mietin, että mä vaan kirjoittelen muille, kun sitä mä olin siinä koko ajan tehnyt jo sellainen niinku. Mutta sitten jotenkin vaan tuli semmoinen ajatus, että hei, nyt on itse asiassa, nyt on se aika, kun mä teen sen mun oman levyn, mitä mä oon niinku jostain teinipojasta asti ajatellut, että mä teen joskus itse kokonaan. Et hyvin ollaan niinku oikeastaan ego-projekti. Niinku se semmoinen 15-vuotias minä sisällä, niin vaan sanoin, että okei, nyt se on. Nyt on se aika, nyt mä haluan tehdä se. Että mä olin sitä niin kuin opiskellut vähän siellä koulussa, joka sitten jäi kesken ja näin poispäin. Mutta en mä tavallaan ollut valmis tähän tuottamiseen, kun mä siihen ryhdyin. Mutta se on ollut super jees, että niin kuin, että voin tavallaan opetella sitä sitten. Totta kai mulla niin kuin pysyi läppäri kädessä ja niin kuin tiesin perusteet ja sillä lailla. Niin Mutta lähinnä se oli ihan vaan tommonen, että minä itse. Että nyt mä teen. Niin kuin. Voi olla, että mä en tee seuraavaa levyä sillä lailla. Mä haluan tehdä nyt jonkun jutun, mikä on ihan kokonaan mun oma. Mä oon aina ollut bändissä, joka on niin kuin myös sillain tosi kirjoitettu mun DNAhan sitä myötä, että se on tosi niin kuin jotenkin luontava tapa olla. Mut, en mä tiedä.
Sitten mulla oli muutamia biisejä, mitkä tuntui siltä, että mä haluan tuottaa nää itse. Ja sitten One Thing Led to Another. Nyt mä yritän saada levy valmiiksi. Siinä on enemmän duunia kuin mä luulin, mutta it's all good. Kohta se on valmis. Bay on mielenkiintoinen biisi. Siitä on itse yksi versio siitä meidän aikaisemman bändi, ei Kauniit ja Uhka Rakeet, vaan se vielä aikaisempi, niin meidän vikan levyllä, tai toistaiseksi vikan levyllä, on niinku biisi, missä on se melodia. Ja se ei vaan ikinä tuntunut olevan valmis se biisi. Jotenkin mun päässä jäi aina sellainen, että toi aihepiiri ja toi niinku biisi, toi jäi tavallaan jonkinlaiseksi demoksi siihen levylle. Ja sit se vaan jostain syystä, mä kuuntelin Warren Zevonin Keep Me In Your Heart-kappaletta. Ja sit jotenkin niinku mä sain sen teksti-idean tollain nykyisessä muodossaan. Ja luonnollisesti se on kirjoitettu mun vaimolle. Niinku ihan siis suoraan testamenttina, että jos näin käy, niin näin tehdään sitten. Pistetään tuhkat samaa urnaa. Mut se nimi tuli itse asiassa vasta sillä, että mulla oli se koko biisi ja tuotantokin aika lailla valmis, mutta sitten siinä tavallaan siinä kertsissä tai mikä se nyt onkin se hokema osa, niin ei ollut mitään. Sitten mä menin studiolle, mä käppäilin tosta niinku himasta Fridille ja mut tuli mieleen jostain syystä, niinku, että mitä Mikael Gabriel tekisi siinä. Sitten mä rupesin vaan hokea siihen päälle, sillä mä kuuntelin sitä trackia. Mä kävelin ja sanoin, että baby. Joo. Tämä voisikin olla. Tämä on jotenkin ihan superidiootti. Tähän toimii ihan täydellisesti. Sitten mä menin ja sitten mä äänitin sen ja sitten se oli siinä. Se, miksi se on eka biisi, on se, siksi varmaan, että se myös on eka biisi, mitä mä satuin tekee. Ja se tuntuu jotenkin siksi myös luontevalta. Tavallaan ehkä siinä on myös jotain semmoista symboliikkaa, että niinku eka kertaa yksin ilman bändiä ja sillain, niin sit se ainut, joka pysyy niin sanotusti, niin on Linda, jolle se on kirjoitettu. Niin sit siitä oli kiva aloittaa. Plus, että se on varmasti ärsyttävä myös monille. Siksi mä myös haluan, että se on Bay. Ja sitten kaikki osaat, mikä tää nyt on. Musta Heikki Kuulolla oli kuin Bay tai joku tollainen. En mä tiedä. No ensinnäkin Jussi Mäntysaari on ihan paras. Se valitsi jo silloin joskus se meidän vanhan bändin levyn, missä on Bayn ensimmäinen versio viikon levyksi Yle X:llä joskus 2011. So, love for Jussi. Mutta sehän on hyvin niinku ymmärrettävää, että ei toi kaupallisissa radioissa niin paljon soi. Eihän siinä ei mennä heti asiaa. Siinä ei ole kertsiä kunnolla. Niinku ei, en mä ajatellutkaan, että se striimaisi ihan sikana tai sois hirveästi radioissa. Yle X:llä se on niinku tainnut soida vähän, mutta ne onkin tommosia pioneereja tietysti. Mutta mä niinku lähdin tuohon ylipäänsä sellainen oikeasti aika niinku ilman mitään odotuksia. Mä en jotenkin niinku samaan aikaan mä tykkään noista kaikista lainalaisuuksista alalla ja siitä, että tietyllä tavalla niinku mä oon aina tykännyt hiteistä. Mun mielestä kaikkien mun lempibändien niinku paras levy on se kokoelma, koska siellä on ne parhaat biisit. Mut niinku kaikki biisit ei ole tarkoitettu radioa. Et se mun mielestä on ihanaa, että niinku myös jengi on reagoinut tohon sillain kun on. Ne on digannut siitä. Mut se on tavallaan mun mielestä myös tietyllä tavalla sulkahattu, että mä en aloittanut semmosella niinku ilmeisellä radiohitillä. Seuraava sinkku on ehkä enemmän sen suuntaan. Mutta aika lailla koko tässä prokkiksessa. Tyhän tyhmä sanon. Ei prokkiksessa. Koko tässä mun jutus niinku on kyllä niinku aika selkeästi vaan se, että mä teen vaan mun musaa. Mä teen semmosia biisejä, mistä mä tykkään. Mä nyt satun tekee semmosia biisejä, mitkä on tarttuvia hetkittäin. Sitten se soi jossain, niin se on ihanaa. Jokainen niinku yksikin kuulija tai striimaus on vaan sellainen, että jes, joku kuunteli mun musaa. Mä jotenkin jaksa stressaa noista liikaa. Kun niitä ajattelee kuitenkin anyway, kirjoittelee muille ja sillain, niin ne alkaa olla vähän sellainen niin kuin automatisoinut sillain, että ymmärtää sen, että niin kuin ihan kaikkea kummallista niin kuin
äänimaisemaa ei voi levyllisesti tehdä ja olettaa, että niin kuin jotenkin saisi ostettua leipää. Sepä on niin kuin yksi mun lempibiisejä, mitä mä oikein tehnyt. Ihan pelkästään sen takia myös, että sitä oli niin hauskaa tehdä. Mulla ja Henkalla oli sellainen siinä vaiheessa, jotenkin me tehtiin sille se kaikki paljaana Anna Abreolle ja tollaan, ja sitten oli ne kaunarit, mitä duunattiin. Mutta se oli vaan niinku ihan supersiistiä, kun mä muistan, kun mä olin 2013 keväällä, asuin Jyväskylässä vielä. Mä olin DNA-kaupassa duunissa, ja sitten mä olin takahuoneessa tauolla, ja katoin Sannin prinsessa ja astronautteja video. Eli vaan sellainen, että mä tiesin Sannin entuudestaan, ja mä vaan katoin sitä videoa, että okei, tästä tulee kova, että kuka tän on niinku tehnyt hänen kanssaan. Sitten mä okei, joku Henk Solo, se on se Smakin kitarista. No se tuli välittömästi sellainen vähän niinku Henkka-fani siinä vaiheessa, sellainen, mä vaan, että tää soundimaailma on niin fresh, ja sellainen, jotenkin vaan ihan erilaista kuin siihen aikaan mikään muu oli. Sitten mä olin sellainen, että ei vitsi, että joo, että nyt mun pitää muuttaa Helsinkiin. Sitten mä hain kouluun opiskelemaan siitä, ja sitten niin kuin asiat vei. Mutta sitten siihen pisteeseen, että yhtäkkiä mä tein Henkan kanssa musaa, ja siis kyllähän se opetti tosi paljon. Mun mielestä paras juttu, mitä mä Henkalta opin, on se, että niin kuin oikeasti hommat ei ole niin vaikeita. Ihmiset tekee kaikista hirveän vaikeita ajattelemalla ihan sikana. Intuitio on niin kuin aika kova väline sillä, että se on... Mielestäni niin jos sä haluat tehdä nykypoppia, niin sulla pitää olla kaksi juttua. Sulla pitää olla hyvä intuitio ja läppäri. That's it. Siellä se riittää. Sillä voi painaa. Bang Bang on... No ensinnäkin Bang Bang on tosi paljon Elinoran biisi. Se ei syntynyt sillä lailla, että me ollaan Elinoran kanssa jossain hengailla ja sitten me tehdään se biisi, vaan että... Se oli enemmän niin, että mä pääsin siihen mukaan ja sitten tein omat juttuni ja tietyllä tavalla. Että siitä on pakko antaa paljon kunniaa Elinoralle. Mutta se, kun mä kuulin siitä ekan kerran niin kuin jonkun version, niin se oli tavallaan myös sillä lailla, että kiinnostaako mä lähteä tähän. Ja sitten mä kuulin se biisi, mutta tuli jostain syystä. Mä en tiedä miksi ees, koska se ei ole hirveän Springsteen-biisi, mutta olisi semmoinen joku Springsteen-vipa sillä, että tää on tosi ajaton biisi. Ja se vaan upposi jonnekin, niin ei ihme, että se on uponnut kaikki, että ihan super juttu. Että onhan noi tommosia, niinku, mihin vaan sitten niinku yhtäkkiä, kun päätyy mukaan duunaan tommosia juttuja, niin kyllä se niinku... Laittaa asioita perspektiiviin ihan tosi hyvällä tavalla. Se on vaan niin siistiä, että niinku tommonen biisi. Niinku vielä se, että niinku tommonen biisi, mikä on niinku kitaravetoinen, tommonen rallatus, tommonen lähes renkutus kaiken tämän trappihaikkojen seassa, niin jotenkin resonoi niin mones sydämessä, niin se on jotenkin, se on spessua. Tommosia tulee harvoin. Niin. I'm just very lucky. Mä en menisi takas, ei ollut toka biisi, mitä mä tein. Mä itse tein mun kolmannen sinkun siinä välissä. mä tein toi eka biisi, mitä mä ikinä tehnyt sillä, että mä kirjoitin ton koko tekstin sellainen vaan. Niin kuin. Mä tein kirjoittaa sen sillä, että mä olin sporas, mä menin studiolle. Mä kirjoitin siitä tyyliin puolet. Sillain sen koko, niin kun, mulla oli siis se idea siihen biisiin, se tavallaan se, jos mä saisin aikakoneen, mä en menisi takas, niin se ajatus mulla oli jo jotenkin, koska sitten on kaiken ton, niin kun, mitä tossa nyt tapahtui, kaikenlaista niin kun, bändistä niin kun, eteenpäin siirtymistä ja muuta, mikä sitten on oikeasti tietysti, niin kun, se oli ihanaa sinänsä, meillä oli kaikki tosi, niin kun, hyvin, niin se meni tosi smoothisti ja kenenkään mielestä niin kuin kaunareiden ei kannattu jatkaa, mutta totta kai siinä oli ihan hirveät emotionaaliset myrskyä sillä, että kyllä toi siihenkin liittyy tosi paljon. Mutta ehkä yleisemmin semmoinen tietynlainen nostalgian tarve ihmisellä, että siinä on puolensa, mutta sitten jotenkin vaan tuntui siltä, että mä haluan tehdä itselleni semmoisen tsemppilaulu, että älä niin kuin kattele taakse, että nyt me
et niinku sä elät, tää on muuten jostain tyyliin The Officesta pöllitty tai jostain niinku toi läppä, et I wish you knew these were the good old times when you're living them, tai jotain tommoista niinku. Mutta tota, mut jotenkin toi ajatus on varmasti hirveän vahva sellainen, että niinku, et nyt on ne vanhat hyvät ajat sit joskus, ja et niinku, jos katsoo koko ajan taaksepäin, niin sit vaan missaa kaiken. Sit vaan yksinkertaisesti missaa kaiken, ja sit sä istut joskus jossain tuopin ääressä ja mietit sitä, kuinka ois voinut. Ja, mut niin, mä tein sen tekstin sillain tosi nopeasti, sillain parilta istumalta. Sitten mä sävelsin sen sillain oikein old school flyykeli ääressä yksi ilta. Ja sit tota tuotantoa mä väänsin ihan sikana. Ja en mä ajatellut, että siitä tommonen tulee. Se on hyvä. I like it. Se on tosi erilainen kuin Bay. Musta tuntuu, että mulla varmaan aika erilaisia kaikki noi biisit. Tai tuntuu siltä, että tosta on tulossa vähän semmonen levy, että siinä on niinku tietyllä tavalla semmonen niinku, ja don't get this wrong, sellainen Beatles-vipa siinä mielessä, että sieltä voi tulla niinku tosi erilaisia biisejä niinku toistensa perään, mutta sitten se yleisvipa on kuitenkin mä. Siinä on kitarasoolo vuonna 2018, mutta ei sitä kitaraa kuulu. Koska 2018. Mut ne, hirveesti siellä on synaa. Kaiken maailman juttuja. Aito Jupiter 8. Ensinnäkin toi levyyhtiö, niinku mä tuun sellainen niin DIY semmosesta niinku pikkupunkkari juurista, että Lasse Kurki on aika single-handedly muovannut mun, tai ei muovannut, vaan siis niinku naps saanut mut tajuamaan, että isot levyyhtiöt ei oo pahoja. Se on se asenne, joka ratkaisee. Jos sä meet sinne sillä lailla, että niinku mä teen tätä mun omaa juttua ja kukaan ei ymmärrä tätä, miksi tää ei myy, niin sit se ei niinku duh. Mut se, että jos tykkää tehdä niinku poppia tai mainstream-musaa, jos se on se, mitä sä haluat tehdä, ja sit sä oot isolla levyyhtiöllä, niin silloin kaikki palvelee sitä kokonaisuutta. Ja niin kuin mun mielestä kaikki nuo lainalaisuudet, mitä tälle alalle liittyy, siis lähinnä siis, ne on niin kuin aika simppeleitä juttuja. Musta tuntuu, että mä oon niin kuin oppinut ne tosi aikaisin sen takia, että mä oon tykännyt jostain Green Daystä. Ne on niin kuin sellainen nopeasti kertsii, tai Foo Fighters, tai whatever, Nirvana. Ihan kuka tahansa. Queen, whatever. Aina niistä niin kuin on kuitenkin se pop-kappale siellä sisällä. Ja sit niinku, koska se on se, mitä mä teen, pop-kappaleita, niin silloin levyyhtiö tietysti odottaa pop-kappaleita ja niinku mahdollisimman semmosia, jotka resonoi ihmisissä. Mutta jotenkin mulla ei ole ikinä ollut mitään negatiivisia kokemuksia levyyhtiöstä. Niinku ei kyllä oikein ikinä. Ja Mikko Meriläinen on kuitenkin ollut mun aetär jossain vaiheessa. I love Mikko. Seuraavaksi mä teen mun levyn loppuun. Siinä on, se on aika loppusuoralla. Mutta mä jotenkin haluan tavallaan myös pyhittää aikakauden sille niin, että sit niinku näitä ei niin kuin lähde koko ajan nyt sit keikkailemaan jo heti ja niin kuin ota kaikkea mahdollista sekaan tähän, kun levykään ei ole vielä valmis, koska kuitenkin niin kuin tämä liittyy tuohon aikaisempaan levyyhtiöjuttuun, mutta siis sillä lailla, että me halutaan tehdä levy. He haluaa albumi, mä haluan albumin. Me halutaan siihen se 3, ehkä jopa 4 sinkkuu, mutta niin kuin, että se albumi kokonaisuus, että mä haluan tehdä semmoisen. Niin mä teen sen loppuun, sitten julkaistaan 3. sinkku ja sitten alkaa keikat ja sitten varmaan mä rupean tekemään seuraavaa jo saman tien. I can't stop. Mut en mä tiedä.
jotenkin tosi rauhallinen viba siinä, että niin kuin nyt voi tehdä ihan, ihan mitä haluaa. Ja niin. Varmaan sitten kaikki maailman niin kuin sylilliset emmoja ja sitten kaiken maailman tota, sitten näyttelijäksi mä tietenkin sit rupean jossain vaiheessa ja juonnan TV-ohjelmia ja ei. En mä tiedä. Ehkä mä teen tätä musaa tässä hetken ja sit vähän keikkailen ja sitten lisää musaa ja kirjoitan vähän muille välissä ja ei ihmeempiä.